Morjes! Miten pärisee? Fuusionilla vähän vetoja. Päivä. Nice. Päivää, päivää. Kyllä mopoja piisaa. On, pirun tiukkaa. Mitä teemme? Onko sä tää omistaja? Ei. Johtaja. Oisit nyt sanonut vaan, että joo. Kyllä. Me tuotiin teille vähän teippiä mukana kanssa. Tuolla autossa vähän vielä lisää, mutta... Meillä sattui olemaan sitä tuossa ylimääräisellä, niin tuotiin teille vähän tänne. Josko teille jotain projekteja täällä löytyisi? No eiköhän niitä ole. Katoin, tuossa pihallakin oli kaikki mopot teipattuna. No juu. Hyvä. Kato mikä peus. Morjes. Selkä on pikkusen bracketit ja very nice. Mitäs täällä kaikkee? Tässä on tämmönen... Teidän sotaratsu sitten. Ai niin, meidän sotaratsu. Niin. Ja nyt käytiin vielä pienetä tappioonkin tuossa ennen. No. Käytiin vähän kokeilemaan. Täytyy vielä laasteroida toi, mutta jos te saatte ne teidän teipinä... Juu! Teipinä vähän viksattu. Kyllähän sen teipillä saa korjata. Mitäs kaikkea muuta täällä systeemissä oikein on? No täällä on sitten toi... Tämmönen kahviokuvaruutuuri. Keittiö. Mites tähän moottoripajasysteemiin pääsee niinku mukaan, jos joku haluaa? Tänne on kaikki nuoret tervetulleita. Ei tarvitse olla omaa mopoa, ei tarvitse olla... tänne voi tulla korjaa mopoautoja, mopoja, polkupyöriä, skuutteja, ihan mitä vaan. Ja tää on niin harrastustoimintaa nuorille ja tarjotaan mahtavia elämyksiä ja apua niille, että joo. Ollaan niin kuin sydämen asialla niin kuin nuorten asianajajana tässä näin ja joo. Tarjotaan mahdollisuus harrastaa. Kaikilla ei ole mahdollisuutta ostaa omaa mopoa tai sitten jos harkitsee mopon ostoakin, niin täällä pääsee kokeilemaan ja tekemään näitä. Kyllä. Ja eikö näitä ole, mitä näitä oli, 32, kun näitä oli ympäri Suomea? Joo. Juu. Koko ajan lisää tulee. Juu. Ja siis näillä on kysyntää. Että ovi on iso ja kynnys on matala. Niin. Sisällä ei voi tulla. Hyvä. Ei tulla sarnapuolella. Joo. Ei sillä mekin ajateltiin, että pitäähän meitä vähän tuoda myös teippiä, että voidaan jotenkin jeesata tätä, että hienoa duunia teette. Että on täällä kyllä komeet tilat. Mikäs härveli tääkin oikein? Ei tää tee mitään. Eikö? Ei se mihinkään akkoon koko ajan tuli. Tommoseen joku kunnon kone, niin snätti liittimeen. Alright, no ei mitään, pitäisikö meidän sitä detsiäkkiä teipata ja... Joo, ja sitten. Se on ääni. Moottorin ääni. Mitäkö vaikutuksen? Kyllä. Lähtemättömän. Kyllä toi niinku tuota... Kato, Kianelli! Tästä ne aina puhuu. Morjes. Pitäisikö meidän koittaa teipata ekaa kertaa tää penkki? Se on niin super settiä se uusi teippi, että voisiko se pysyä tuossa penkissäkin? Kyllä me minun mielestä ollaan nyt penkin äärellä. Penkin äärellä. Ainakin tosi lähellä. Niin. No. Siinä on peränappi. Joo, voisi laittaa pikku jatko. pysyy tytöt tarakka, eikö mitä? Saadaan tätä leikattua tätä videota tässä. Ei, tämä on uncutted. Voi hitto. No se on nyt siellä nauhalla sitten. Power filter. Tuo on varmaan 5 heppaa lisää tehoa. No siis vähintä. Nyt tässä on sitten 5 heppaa tehoa. Kato näitä vanteita. No jossahan menee... Jumman kautta, vastustajalle ihan pää pyörälle, kun se kattoo. Jumaketta. No, ei mitään. Aletaan vääntää. Meillä ei ole mitään putsisaineitakaan muuten mukana. Onneksi meillä on putsisaineet?
Tässä on kutsista nice. Yhkeä. Hyvä. Aivan varma. Tästä on pitkä aika, kun vanha sali, niin on kuulkaa teippailu, mutta... Monta tuntia. Niin. Aamusumpin aikana teippasit sen kuppi. Niin, se vanha tuliinikin saatiin vielä aktivoitua siellä. Me nuoremmat joudutaan sitä aina hakemaan. Niin. Myltsi on oikeasti 3 kertaa vanhempi kuin salini, mutta en tiedä kyllä teidän ulkonäöstä, että jos pitäisi arvioida tälleen. Kyllä mulla on varmaan enemmän papereita, kysytäänkö salinista. Ja puhelinnumero. Teemu alko veistelemään sivukatetta. Juu, hyvä tulee ehkä. Miltä tuntuu Teemu uusi teippi? No, aika hyvin venyntä. On tää hyvä. Tääkin on aika vaikea kate, kun tää joka... Ei rypy ryppää tuu. Jep. Kyllä helppo. Ja se kyllä kiiltää tosi paljon. Niin se TT ärjyy sen. Tuo on kyllä mielenkiintoista nähdä, pysyykö se tuossa penkissä. Mutta kyllä se sinä voi vaikka pysyä. Kyllä se niin maagista tuo uusi liima. Joku pysyy. On kyllä helppoa teipata. Eikö ole? Ensimmäinen kerta itselläkin. Uskomattomasti helpompaa kuin edellinen teipi. Jep. Se vaan lätkäsee siihen ja painaa. Ei tuu paljon ryppyä. Vähemmän ryppyä kuin sinulla naamassa. Toivottavasti sinä jo 15 vuotta vanha huoli. Pappamylly on uusi ja kohuttu. Paljon porua. Kohua aiheuttanut peilikuvatekniikka on ottanut uuden askeleen. All right, all right. Eli olemme säästäneet taustapahvin. Joo. Toisen puuren tarrasta. Jolloinka me laitamme tämän taustapahvin ikään kuin toisinpäin tähän. Näin. Mhm. Laitamme sen siihen sapunaviepillä kiinni ja leikkaamme sen vain niin. Se on kyllä tossa parempi tossa tekniikassa, että no Black Editionissa ei tarvitse paljon katsoa, mistä kohtaa grafiikkaa ottaa, mutta joissain teipeissä niin haluaa vähän katsoa, että mistä kohtaa sen grafiikkaa ottaa, niin se on tossa tekniikassa kyllä parempi. Hieno innovaatio! Mikäs täällä on pappa myllyällä? Findeball! Mä olen kuule nyt ostanut viivottimen. Jaa. Kauan meitä tää mietiä. Onko ne... Nyt mulla on se. Se on vähän niinku hemohessiä hiisossa. No periaatteessa joo. Liivotin laukkuja kerran sellille, niin... Laittomia lisäaineet. Siitähän se tuli sitten se epäilys, että... Älä sä vaan, sorru tuohon. Onko tämä nyt puhastu teippaus? Annapa se sun pikkunen poukon pekkis. Tai joku se hajos. Mä aloinko tuon soirobisnekseen? Mä ajattelin tämmöset soirot laittaa vantissa. Juu, on hyvät varmasti. Ne on soirot. Niin. Shifter soirot. Haluan nähdä miten venyy. Venyy ja paukku. Miltä näyttää peilikuvatekniikka? Peilikuvatekniikka 2, näyttää 2, suurelta menestykseltä. Uskomatonta pintaa. Mitäs sanot Salini, tää mun soirotushommani? Onko liian kapeita soiroa vai onko ihan jees? Ihan jees. Ehkä se on hyvä, että siihen jää noin pienet tommoset. Kehys. Vauhtiraidat. Kyllä, kyllä, kyllä. No ei siihen muuta kuin ihan hirveästi soiroa vaan pintaa sitten. Kyllä sinne vaan teippiä syntyy. Täällä on peilikuvatekniikoiden lisäksi syntynyt myös uusi viivotin tekniikka. No? No, minä demonstroin sen. Halutaan tasainen musta kehys. Viivotin tällä tavalla. Noin, tussi käteen. Ja lopputulos näkyy tässä. Lähes tulkoon musta reuna. Aika hyvä, ellei tosi hyvä. Oho. Se oli komea, kun tällä puolella oli sininen kate. Niin on, se on semmonen, kiinnittää huomioon siihen. Niin jo. Ei jää huomaamattomaksi. Kyllä.
Vam vam. Tärskäätäpä tuosta kuule Betoja-arkista niin tommoset SFT-logot tonne numerokilipi. Mikä? Vaateritekniikka. Vaateri. Vaateritekniikkahan toimii sillä, että katsoit sen siihen ja en teko kiinni. Onko se nyt vaaterissa? Joo. Omia! Se riippuu sitä vaaterista, mutta se siinä on. Nois! Tää on se kyllä siistimmän näköinen, kun toi penkki on nyt musta. Joo, harmaatus se oli. Mitä? Vanha. Alkuperäinen. Vanha ja aina. Mit? 3, 2, 1 ja kädet irti! Teippaus on valmis! Stunt Freaks tiimin teippisodassa. Pitäisikö me alkaa tommoseen? Voitto! Eikö se kokkis olisi niin? Hirveä kiire. Tänään meillä on oikeasti hirveä kiire teipätä, kun meillä alkaa kuulemaan jotkut kisat, mihin meidän pitää osallistua tällä. Tiesitkö sä olin siitä? No nyt mä oon kuullut siitä. Juu. Tunti oli aikaa teipata. Ja nythän se on tosi... Tää lähdetään myöhemmin kuin muut. Bad ass. Mutta ne, sehän on... Bad ass movement. On siinä. On siinä möyhimiä. Mun mielestä tässä on makian näköinen putkentahdutin tässä. Tällainen pitäisi olla. Kyllä kanssa itsellä ja teipo tässä ei kanssa. Lähdetäänpä etsimään ne kisat. Teemu, tiedätkö sä missä ne kisat on? Joo. Hyvä. No niin. Mennään laittaa housut jalkaan ja lähdetään kisaamaan. Peto on ulkona. Pistäpä käyntiin, niin kuunnaan miten se jääkuu. Ja nyt kelpaa. Hurjan näköistä meininki. Mahdottomat meinemit. Kuinka paljon totta johossa, mutta kun meikän vuoro tulee, niin häviö on taas. Mutta huomasitko, että me oltiin nyt lähdössä vaan huonolla sijoituksella? Joo, ei se haittaa sitä. Se on se sama sijoitus maalissakin, jos viimeisenä oltiin lähdössä. Tuolla olisi myös makkaraa tuolla. Me käydään nyt etämässä. Siinä on makkaraa. Siinä on Salinin kengi. Ja siinä on lopputorsi. Hyvä makkara. Ei ollut ruotoja. Ah, sattui hyvä. Kyllä. Sieltä Teemu tulee. Toi peussihan menee ihan hirveen. Eli tässä menee viimeinen podiumin paikka.
rengasvalinta. Montako osallistaja tässä oli? Oliko niitä 5 tai 6? No niin, me ollaan nyt tiennä. Kymmenentenä. Voisi lähteä kitkarenkaamaan, sanoin sitä heti aloittain. No! Lähtiin vaan. Otetaan minikkoa. Äitä YCF:lle. Tänään on kyllä nähdä pappamyllyä ja ekaa kertaa ajamassa mopolla ja ekaa kertaa talvella. Siinä se pappamyllyä ja kurittaa jonneja niinku Fortniteissa konsana. Hana! Kaasua! Lievässä hartia lukossa, mutta kyllä se sitä. Tommonen olisi ihan paras. Mitä sanot meidän rengasvalinnasta? Ihan huono. Tosi hyvä, mutta vähän liukas. Viimeiset kierrokset sait tykittää tällä peussilla. Jumalan kautta, tää oli kova peli. Uskomatonta vauhtia pääsi. Voitettiinko me tää kisa? Sovitaanko niin? Juu. Hoi. Se tuli tuossa lopussa se ilo, koska mä lähdin painattaa niin saatanasti. Ja Line, Noi saa 52 kierrosta ja me 50. Ei 53. Editoidaan tähän, että me saatiin 153. Niin. Meille sitten 1100. Ei hitto, ne voitti taas. No kyllä me voitettiin.